Heippa hei ja tervetuloa treenaamaan meidän kanssa koko vartaloa. Tähän treeniin et tarvitse välineitä lainkaan, koko treeni tehdään oman kehon painolla. Teo tekee tässä treenissä kevennetyn version ja Julia raskaamman. Tee kumman mukana haluat. Aloitetaan kyykkäämällä. Kyykkää ja yläasennossa kosketa vastakkaisella kädellä kantapäätä. Voit keventää ja jättää kyykyn pois ja koskettaa vain takakautta vuorotellen kantapäitä. Hyvä, seuraava liike tehdäänkin selin makuulla. Voit haastaa itsesi ja laittaa oikean jalan vasemman päälle tai tehdä lantion nostot molemmat jalat maassa. Nosta lantiota valitsemassasi asennossa ja jos valitsit haastavamman muista, että voit koska tahansa vaihtaa kevennettyyn versioon. Liike alkaa nyt! Mahtavaa! Seuraavaksi vaihda vasen jalka oikean päälle tai jatka nostoja kahdella jalalla. Liike alkaa nyt! Hyvä! Seuraava liike tehdään kylkimakuulla. Käy lattialle oikealle kyljelle makuulle, laita alempi jalka koukkuun ja nosta ylempää jalkaa kohti kattoa. Vaihtoehtoisesti voit tehdä liikkeen nelinkontin tean kanssa, nosta vasenta jalkaa sivulle. Liike alkaa nyt! Hyvä, hyvä. Seuraava liike tehdään lankkuasennossa. Käy korkeaan lankkuun tai kevennä liikettä käymällä matalaan lankkuun. Voit myös keventää ja laittaa polvet maahan. Lähde sitten nostelemaan jalkoja vuorotellen suorina kohti kattoa. Liike alkaa nyt! Käy kylkimakuulle vasemmalle kyljelle, nosta oikeaa jalkaa kohti kattoa. Jos teet liikkeen nelinkontin, nosta nyt oikeaa jalkaa sivulle. Liike alkaa nyt! You
Mahtavaa! Nyt on pienen tauon paikka. Tauon jälkeen treenataan ylävartaloa ja keskivartaloa. Aloitetaan tauon jälkeen selin makuulla. Tässä liikkeessä Tea tekee haastavamman ja Julia kevyemmän. Suorista kädet ja jalat ja tuo ne sitten toisiaan kohti. Jalat koukistuvat otsaa kohti ja kädet kurkottavat takaseinää. Kevennä laskemalla ylävartalo maahan ja suorista ja koukista vain jalkoja. Mitä ylempänä jalat ovat maasta, sen kevyempi liike on. Mahtavaa! Jaksa vielä muutama toisto, sulla menee tosi hyvin. Seuraavaksi luvassa on punnerrusliike. Laita kädet hartioiden leveydelle ja olkapään kohdalle, voit tehdä liikkeen lattialla tai keventää ja punnertaa seinää vasten. Punnerra ja tuo punnerruksen jälkeen vuorotellen jalka kohti saman puolen kylkeä. Liike alkaa nyt! Hei, vitsa jaksat hienosti. Seuraava liike tehdään lattialla vatsamakuulla. Voit valita, laitatko kädet niskan taakse ja kurkkaat puolelta toiselle Julian kanssa vai kevennätkö ja pidät kädet suorina ja nostat ylävartalon Tean kanssa. Liike alkaa nyt. Käy nelinkontin asentoon ja irrota polvet maasta. Astu jaloilla taakse korkean lankkuasentoon ja pidä polvet koko ajan irti maasta. Kevennetyssä versiossa aloita matalasta lankusta tai nelinkontin asennosta ja nosta polvet irti maasta. Käytä ne taas maassa ja nosta ilmaan. Liike alkaa nyt! Mahtavaa! Meillä on yksi liike jäljellä ennen taukoa. Ota tuoli ja laita se seinän viereen, jotta se ei kaadu tai lähde liikkeelle. Tai käy sohvan viereen tekemään liikettä. Voit tehdä liikkeen myös takanojassa Tean kanssa, silloin se on vähän kevyempi. Liike alkaa nyt! Jos haluat tehdä haastavampaa versiota, istu selkä kohti tuolia tai kädet lattialla peppu ilmassa ja koukista käsiä niin, että peppu menee kohti lattiaa. Kun olet taas yläasennossa, kädet suorina kosketa kädellä vastakkaisen jalan varpaita. Voit keventää pitämällä pepun koko ajan maassa ja vain koukistaa käsiä. Voit myös jättää varpaiden kosketuksen väliin. Sulla menee ihan superhyvin. Muutama toisto jäljellä ja sitten pidetään lyhyt tauko.
but my nerves are inside out. It's because you're not worth less than perfection. Kyykkää ja kosketa vastakkaisen jalan varpaita nyt etukautta. Voit haltessasi jättää kyykyn väliin ja tehdä vain varpaisiin kosketukset. Hienoa! Seuraavaksi luvassa on lantion nostot selin makuulla. Nosta vasen jalka oikean päälle tai tee liike molemmat jalat maassa. Nosta lantio ilmaan. Liike alkaa nyt. Hyvä. Nyt vaihdetaan oikea jalka vasemman päälle. Voit myös haltessasi jatkaa lantion nostoja kahdella jalalla. Liike alkaa nyt. Mainiota! Seuraavaksi tehdään jalan nostot kylkimakuulla tai nelinkontin. Käy ensin oikealle kyljelle ja nosta vasenta jalkaa kohti kattoa. Jos teet liikkeen konttausasennossa, nosta ensin vasenta jalkaa sivusuunnassa ylös. Liike alkaa nyt. Ennen kuin tehdään toinen puoli, tehdään liike lankkuasennossa. Käy korkeaan tai matalaan lankkuun, polvet voit haltessasi laskea maahan. Nosta vuorotellen jalkaa ylös, pidä keskivartalo koko liikkeen ajan tiukkana ja pyri välttämään vartalon keinumista. Liike alkaa nyt. Käy vasemmalle kyljelle tai konttausasentoon ja lähde nostamaan oikeaa jalkaa kohti kattoa tai suoraan sivuun. Liike alkaa nyt. Ihan huippua. Sulla meni koko patteri tosi upeasti. Nyt pidetään pieni tauko.
jälkeen jatketaan selin makuulla. Suorista kädet ja jalat ja tuo ne sitten toisiaan kohti. Jalat koukistuvat otsaa kohti ja kädet kurottavat takaseinää. Kevennä laskemalla ylävartalo maahan ja suorista ja koukista vain jalkoja. Mitä ylempänä jalat ovat maasta, sen kevyempi liike on. Hyvä, jaksat superhyvin, vaikka tämä on raskas liike. Pidä omia taukoja tarvittaessa. Voit punnettaa haluamassasi punnerusasennossa joko lattialla tai seinää vasten. Jos punnerus on liian raskas ja jalat suorina, laita polvet maahan. Punnera ja yläasennossa tuo polvea kohti saman puolen kylkeä. Liike alkaa nyt. Laita kädet niskan taakse tai pidä kädet suorina. Jos kädet ovat niskan takana, nosta ylävartalo ja kurkkaa vuorotellen puolelta toiselle. Laske ylävartalo maahan väleissä. Jos haluat pitää kädet suorina, nosta ylävartaloa ilmaan. Liike alkaa nyt. Käy nelinkontin asentoon lattialle ja nosta polvet ilmaan. Haastavammassa versiossa astu taakse korkeaan lankkuun ja askella takaisin konttausasennossa. Polvet pysyvät koko ajan ilmassa. Liike alkaa nyt. Sulla menee ihan superhyvin. Tämä on raskas liike. Käy seinän vieressä olevan tuolin viereen, taite liike lattialla tean kanssa. Koukista ja suorista vuoroin käsiä yläasennossa, kosketa vastakkaisen jalan varpaita. Liike alkaa nyt. Vitsi, enää muutama toista jäljellä ja sitten pidetään tauko. Viimeinen patteri onkin erilainen kuin edelliset, siinä vuorotellaan edellisten pattereiden liikkeitä. Aloitetaan tauon jälkeen peruskyykyllä. Tee niin syvälle, kuin sinusta tänään tuntuu hyvältä.
Pidä tällä kierroksella molemmat jalat maassa, nyt tehdään lantion nostot. Keskity liikesuoritukseen ja siihen, että saat liikkeen tuntumaan pakaroissa. Tehdään liikettä nyt hiukan pidempään kuin edellisessä patterissa, joten sinulla on hyvää aikaa keskittyä liikkeeseen ja toistoihin. Liike alkaa nyt! Käänny nyt oikealle kyljelle makuulle ja nosta vasenta jalkaa kohti kattoa. Liike alkaa nyt! Huippuhomma! Ennen kuin tehdään toinen puoli, tehdään lankussa jalan nostot. Käy korkean tai matalaan lankkuun tai pidä polvet maassa. Nosta vuorojalkaa kohti kattoa, älä päästä lantiota keinumaan. Liike alkaa nyt! Käy nyt vasemmalle kyljelle, nosta oikeaa jalkaa kohti kattoa. Voit tehdä liikkeen myös nelinkontin. Liike alkaa nyt! Muutama toisto enää, sitten punnerretaan. Sulla menee superhyvin. Käy haluamaasi punnerusasentoon, huomioi, että kädet ovat hartioiden leveydellä olkapäiden alla. Punnerra ja yläasennossa tuo vuoropolvea kohti saman puolen kylkeä. Liike alkaa nyt! My friends are in the club, we'll go all night.
Voit laittaa kädet niskan taakse tai pitää kädet suorina. Jos ne ovat niskan takana, nosta ylävartaloa, kurkista vuoropuolin aina, kun ylävartalo nousee. Jos teet liikkeen suorilla käsillä, nosta vartaloa ilmaan ja laske alas. Liike alkaa nyt. Stop pretending. Come home with me. Let's write a history. Tonight I'll make you see. It's all about us. It's all about us. Käy nelinkontin asentoon. Kevennetyssä versiossa nosta polvet ilmaan ja laske maahan. Jos haluat haastetta, voit astua korkean lankkuun ja takaisin konttausasentoon. Pidä polvet ilmassa koko liikesuorituksen ajan. Liike alkaa nyt. Jos liike on liian raskas, voit välillä laskea polvet maahan ja jatkaa taas. Aivan superhienosti jaksat. Meillä on enää yksi liike treenissä jäljellä. Sulla on mennyt todella hyvin. Ota tuolista kiinni, taite liike lattialla tean kanssa. Ojenna ja koukista käsiä, kädet pysyvät vartalon vierellä koko liikkeen ajan. Liike alkaa nyt. Muutama toisto enää, sitten treeni on valmis. Jee, treeni oli siinä. Kiitos kun treenasit meidän kanssa. Tähän sopii hyvin jatkoksi meidän loppuvenyttely. Jos et ole vielä tilannut kanavaa, tilaa se nyt. Ja tule moikkaamaan meitä someen, löydät meidät Instasta ja Facebookista nimellä Treenihetki. Hei hei!